Moi kaikille, mä oon PandaFin, tää on mun ensimmäinen pelivideo. Nyt pelataan Super Smash Mobsia. Ja koitetaan saada voittoja, hyvä peli. Puun päälle. Ei vitsi. Toi Piggy tulee tietysti tappaa. Ei se muotka. Toi on paha. Silleen on. No vitsi. Toi aika huono Piggyä. Ei millään pahalla. Piti neuvostaa. Hullu sitä. Hullu platse. Aitti sitä tappamut. Oli niin lovit. Nyt hullu platse tulee uudestaan. Niin. Kuole. Älä nyt alas. Älä nyt Infernusta mennä tuolle. Minä tappaa hulluisia. Hullu bossu. No nyt tossa pidellä. Alkaa. Kaikki muut. Ai että toi oli paha. Mitä? Onko toi Blatze ja Pig tiimi? Onkohan tiimi? On ne tiimi. No, ei mitään. Kun mä saatan pärjätä. Mitään kovin hyviä noi kummatkin. Lähtee pakoon. Lähtee karttiin Blatzella. Mä luulen, että kenet minun kuuluisi hypätä. Ei. Okei, tää on enää 2 vs 1. Vai onko? 2 vs 1. Mä tapaan jomot ton, jolla ei enää yksi laivi. Mä tapaan sen kerran. Sitten kun mä sen tappanut, niin enää 1 vs 1. Mitä ne tekee? Miksi ne ei hyökkää? Se on tiimi ja ne tulee kämppii. No, ei mä haittaa mulle. Mä en ainakaan lähde nyt päälle. Mä en ainakaan lähde nyt alkaa toimista tekemään. Menen puun päälle. Osun kaikkea tätä. Mä kiusaan noita. Mä en uskalla vaan hyökätä kimppuun. Mä niin kuolen noille. Yes. Kuoleeko? Hyvä. Mitä päästä toista? Kuoleeko Bledge? Ei kuole Bledge. Pig. Kuoleeko hullu sika? Tai hullu Bledge? Ei sinun tuli edes yllät tänne. Mä en mennä yrittää. No sit on lähtenyt varmaan hartosti HP sillä, että ne ei oo hyökännyt. On se tappanut mua. Mitä tyhmiä noin? Ne olisi tekemässä. Ei on kuolle. Nyt tänään 1v1. Ei nyt. Toinen kuoli. Get wrecked. Nyt me tappaa vaan toisiaan. Ihan reilut 1v1. Mä en saanut lyötyä Fireflyta. Toivottaa healttia. Yes, kuoli. Ei vitsi. Joo, ja seuraavan videon saakka se olisi moikka. Ja tää oli mun ensimmäinen video.